Parikymmentä minuuttia ollaan nyt ratsastettu. Ja tuonne vuoren huipulle olisi niinku matka. Perse, perse, perse. Ihan kuin jossain satumaassa. No sä näytätkin ihan satuhahmolle. Sä löysit nyt täältä. Oho. No noita ei ole satumaassa yleensä noita mitsubiseja. Huhu. Nyt on sellainen kung fu panda mesta kyllä, tiedättekö te? Vuoren huipulla. Tuolla on jotain pyhää vettä, mikä niin anabolista, että saa kullikin alkaa kasvamaan. Saat säkin pari senttiä ylimääräistä nautintoa. Hyvää päivää YouTube. Tervetuloa taas Test Diarysin pariin. Tänään lähdetään Melissan kanssa sinne vuoren huipulle hevosilla. Katsotaan, selvitäänkö sinne asti. About 1.5–2 tuntia pitäisi olla per suunta. Siinä on matkalla paljon kaikkea siistiä muutakin nähtävää. Niin. Hevosretkelle, piknikille, pakata vähän eväitä mukaan ja uimavaatteet mukaan. Pidetään parisuhdepäivä. Mä yritän nyt lauantaisin pitää semmosen niin kuin vapaapäivän tai puolikkaan vapaan. Elikkä juttelen WhatsAppissa valmennettaville vähän se, mutta muuten en tekisi lauantaisin töitä. Tai ottaisin vapaat, niin kuin kaikkea jotain alkeeksi itselleni lauantaille. Että oon tehnyt vähän niin kuin joka päivä aina töitä, niin en oo pitänyt vuoteen varmaan vapaapäivää, jos mä rehellen töistä. Aika käydä vähän kukkuu, you know. Niin pitää itsestä vähän huolta, tuottaisi vaikka lauantaisena semmoisen päivän. Sunnuntaisin mä teen kaikista eniten töitä. Sunnuntaat on hyviä päiviä olla töissä mulla. Ihmiset on rauhallisia, paljon viestejä tulee valmennettavilta sunnuntaisia. Seuraavalle viikolla ne tehdään uusia suunnitelmia. Niin sunnuntai mieleinen työpäivä. Maanantai yleensä hirveen härdeli aina. Niin lauantai on hyvä pitää vapaata. Mä lähden käymään juoksulenkille nopeasti. En ole viikkoa juossu. Mä tein 2 kyykkyreiniä putkeen. Ja sit kolmanteen päivän mä boksasin viime jakson. Niin kuin näitte siinä, mun selkä huusi aika paha hoosiannaa, niin vieläkin tuntuu selässä. Niin mä en ole nyt liikkunut juurikaan sen jälkeen, että ollut työkiireitä. Valmennettavia tullut hirveitä määriä. Jengiten hyvää tulosta. Se on kyllä siistiä. Nyt on taas toi valmennuspuoli. On sillä, että mielestä duuni. Et joskus se on ollut, semmosia valmennuksia, että ei ole tykännyt sitä tehdä niin paljon. Mut nyt se on, mulla on tosi hyvä tiimi, tosi paljon kivoja valmennettavia, joiden kanssa on kiva tehdä töitä. Ja pääsääntöisesti WhatsAppissa mä hoidan kaiken, niin tosi näppärää. Mahtavaa tehdä tuota hommaa työkseen. Mutta mä lähden käymään juoksulenkillä, vähän alkukävelyä tässä. Mulla on mä oon ratsastanut niin paljon, niin mulla on vähän uusia kiputiloja, mitä ei oo kehossa ennen ollut. Niin pitää vähän lämmittää nilkat. Mulla on niinku nilkat ja penikat ja jalassa tietyt kohdat vähän kipeät ratsastamisesta. Niin. Mutta eikä toi, mä luulen, että on tommoista aloittelijajuttua, että aluksi ne vähän kipeytyy. Ja sitten kun ne on tottuu siihen uuteen asiaan nimeltä ratsastaminen, niin sitten enää kipeydy. Tämmösiä amatöörikiputiloja tällä hetkellä. Mutta pidemmittä puhetta, mä lähden juoksen nyt. Ja semmosen aamupalan. Haetaan kommunilaiset tänne katsomaan eläintä ja farmin perää. Ja vaan siltä varalta, että jos toi reissu viivästyy, pitenee, tapahtuu jotain, niin joku on katsomassa eläinten perää. Niin ei tarvi huolehtia takaisin tulosta niin nopeasti. Voi odottaa kaikki aikaa, jos hevoset tarvii vaikka vähän lepoa tai jotain. Tuskin. Tai jos me tarvitaan, jos ei vaikka alaselkä kestäkään ratsastamista tai jotain, niin sitten voi vähän hetken aikaa huilla ja tulla kaikessa rauhassa takaisin. Sillä tätä juoksee. Oh yeah. Feeling good! Ei mitään! Kunto se vaan kohenee koko ajan. Ekat lenkit oli ihan perseestä. Nyt tää menee ihan mielekkäästi jo. Pitää hengittää vaan. Hengitys on avain. Yeah. Feels good. Lenkit tehty. Hevonen
harjataan, se on vähän... Ja siinä se mätää torttua. Miksi sun pitää aina paskantaa, kun mä aloitan kuvaamaan? Tai niinku sä odotat sitä, että kamera alkaa käymään. Sä oot vaan nolaa, mutta joka ikinen pätkä. Aina sä aloitat tän. Ja sinä siellä yhdyt, no niin. Jeez. No. Hevonen on ollut viime yönä tuossa laitumella ihan vapaana pidettynä, että pääsee siellä syömään ruohoa ja lepäilemään paremmin nurmikolla. Niillä on kivempi olla siinä latautua. Me ollaan laitettu tänne tämmönen suolakivi, mitä ne pääsee popsemaan, niin tykkää se tuota suolakiveä syödä aika kovaa vauhti, niin saa sitten itsensä hyvin nesteytettyä tätä reissua varten, koska nämä hevoset kyllä hikoilee tosi paljon. En usko, että tulee mitään ongelmia sen suhteen, että etteikö ne hevoset jaksaisi tuota reissua, mutta hoidetaan hevoset tosi hyvin omien taitojemme mukaisesti. Me ollaan siellä täysin amatöörejä tässä heppailussa, mutta hoidetaan ne kuitenkin aina kuntoon ennen ja jälkeen. Nyt on ollut ideana tai ajatuksena, ei ole vielä tehty ja toteutettu, mutta yhdessä jaksossa puhuin, että tiedetään mitä tämä hevoshomman kanssa tehdään, kun ei lähty liikkeelle. Nyt me ollaan saatu ne liikkeelle, että on lähty toimimaan niin hyvin, että me ollaan mietitty, että luovutaanko sitten autosta. Että meillä on tuo kommunilaisi vielä pari kuukautta, jota varten meillä toki pitäisi olla auto. Mutta sitten kun kommuni, jos emme jatketa kommunia, niin me siirrettäisiin ja rakennettaisiin jonkin sortin toimistot varmaan kotia, ainakin jossain vaiheessa, niin liikuttaisiin hevosella kauppaa ja hevosella asioille. On tuossa naapurissa aina autoja, jos tulee hätä, jonkin sortin hätä ja Uberit ja taksit kuitenkin sitten liikkuu. Niitä saa vaan aika vaikeammin täällä, että ne ei ole semmoinen ihan itsestäänselvyys, että pitää vähän niin kuin etukäteen vähän sumplia, jos haluaa lähteä vähän pidemmälle reissulle. Mutta olisi se aika aitoa elämää, jos me elettäisiin maalla eläinten kanssa ja hevosella liikenteessä, kun on Red Dead Redemption tyylistä lifea. Ja olisi aika makea, aitoa, maanläheistä. Ei me loppuelämää sitä tehdä, mutta sanotaan nyt näin, että toimistot, auto, bensat, kaikki tää, niin about 1 500 € säästettäisiin siinä kuukaudessa rahaa, että jos ollaan vaikka puoli vuotta tälleen, että elettäisiin vaan hevosella, niin se on melkein 10 000 vuosi, niin se olisi 20 000 € säästöä. Niin sillä 20 000 €, niin mitä tänne voi rakennuttaa, niin toisen talon, vaikka vierastalon, seremoniatilaan, mitä ikinä. 20 000 on iso raha. Tai se voi sijoittaa, että mihin ikinä. Tai tehdä vähemmän töitä ja nauttia elämästä. Toki auto on luksus, joka liikkuu nopeammin. Eli jos mennään hevosella kauppaan, niin se ei todellakaan yhtä niin nopea. Ja ei saada niin paljon tavaraa sieltä aina kerralla mukaan. Mutta tämmöisiä aatteita nyt käydä. Ei ole vielä mitään viimeisiä päätöksiä tehty. Että vasta vaan tehty ekoja tämmöisiä pidempiä hevosretkiä muutenkin, ja tää ratsastaminen on itse asiassa semmoinen asia, mistä mä saan kaikista niitä kiksejä. Tää on kaikista niistä juttu. Nyrkkeily ja tää ratsastus. Tää on se, mistä mä fiilaan nyt. Tää on siis ihan... Joo, bodaaminen, treenaaminen siistiin, mutta mulla onkin kaikennäköistä stressiä, huolta ja kaikkea tällaista perheikävää on tällä hetkellä kovasti ja näin. Niin jos mä vaikka haluan vapauden siitä stressistä, niin se treenaaminen ei toimi enää terapiana mulle, koska mä teen sarjan. Ja siinä on 2 minuuttia lepoaika, jolloin mä voin stressata. Mutta jos mä teen nyrkkeilyä, niin mä en pysty stressaamaan sen aikana. Jos mä ratsastan, niin se vaan unohtuu kaikki se stressi siinä ratsastaessa. Niin tää ratsastaminen on ollut niin semmonen niin elämän iloa tuova toimenpide, harrastus tässä, että tää on tosi siistiä. Sitten nää kelit. Nämä maisemat, kelatkaa nyt tämmöisessä laaksossa vetelee ja seikkailee. Mitähän täältä löytyy, kun emme olla tässä lähiseudulla hirveästi oltu missään. Että aina ollaan oltu aika lailla tässä kotikulmilla ja ajettu vaan töihin ja kauppaan. Ei edes tiedetä, mitä kaikkea täältä löytyy. Että tässä kun ollaan lähdetty seikkailemaan vähän lähiympäristöä, niin katsoikin aina sieltä, että wow, täällä on tämän näköistä ja tällaista mestaa. Niin tää on kyllä makeata, tosi siistiä tää
hevosharrastus. Ei varmaan olisi niin kivaa, jos vetäisi jossain, tiedättekö te, jossain hevostallissa jotain ympyrää. Niin se ei olisi ehkä niin siisti, mutta se, että sä oikeasti menet kauppaan ja tällaisissa maisemissa seikkailet, niin tää on siistiä. Tää on niin kuin tosi siistiä. En jaksaisi hirveän pitkään jotain jossain aidatulla alueella hevosella ratsastella. Eli kyllä se varmaan kävisi aika nopeasti tylsäksi. Mutta sitten kun se hevosta käyttää oikeaan tällaisen elämän käyttötarkoitukseen sun muuhun, niin tää on kyllä siistiä vai mitä liis. Niin, siellä sä oot. Siinä sä oot, kyllä. Tuolta sä näytät. Eipä mitään. Mä harjaan hevoset loppuun. Saatuloinne. Melissa on tällä hetkellä hakemassa kommunilaisia ja hakemassa kaupasta meillä vähän piknikille evästä, niin sitten lähdetään seikkailemaan. Mitä luulet? Mitä luulet? Päästäänkö vuoren huipulle asti? Päästäänkö sinne? Voi olla, ettei päästä sinne asti. Voi olla, että tulee muutkin matkaa. Ja siinä on myös haasteena se, että no, mä en tiedä millaista niin kuin tietä sinne vetää, mutta se on aika korkealla ja hevoset, niin ne ei aina välttämättä tykkää siitä, että on niin kuin alamäkeä. Nämä meidän hevoset jostain syystä alamäet, niin ne vieroksuu. Ylämäkeä ne jaksaa vetää, mutta alamäki on sellainen, mistä ne niin kuin, alamäki, mä en tykkää. Niin katsotaan, päästäänkö vuoren huipulle asti. Parikymmentä minuuttia ollaan nyt ratsastettu ja tuonne vuoren huipulle olis niinku matka. Maisemat on kohdilla, ihmiset. Kyllä tää on elämää. Tää on niin aitoa. Ihan semmonen kuin euforinen olo. Tästä mä nautin. Kaikki työstressit, huolet, murheet. Kaikki unohtuu. Keskittyy tähän olennaiseen eläimen kanssa yhdistymiseen. Sitä täytyy keskittyä kuitenkin tähän ratsastamiseen vähän, niin... Ai vitsi. Tää on nice. Tää on nastaa. Hyvin menee. Ei ole liian kuuma. Just sopiva. Tulee varmaan kivat junttirusketukset justiinsa tästä päivästä. Sinne on vielä matkaa sinne ylös. Se on aika korkea. Me kierretään niinku ton vuoren takaa niin sanotusti. Eikö me mennään tuolta jostain takakautta ylös. Matkalla on kyllä toi joki. No ei se joki. No joku tommonen virta- ja vesiputousalue. Niin siinä voidaan käydä sitten pulahtamassa, jos tulee liian kuuma. Joko meno tai takas tulo matkalla. Hirveen nälkä tässä on jo. Tekis mieli syödä jo eväät. Etenee hyvää vauhtia. Vähän jänskettää sillä, että jaksaanko ne hevoset varmasti vielä takaisin. Ollaan tässä varmaan toista tuntia ratsastettu. Mutta kyllä jos ihminen tonne jaksaa veivaa, niin kyllä jumakauta hevonenkin. Kyllä meille sanottiin, että ei mitään ongelmaa hevosilla mennä tonne asti. Heti kun tultiin tähän tällaiselle niin kuin viidakkoalueelle, niin lämpötilakin tippui varmaan semmoset 10 astetta. Että enää ollut. Nyt on ehkä semmoinen 18-19 astetta, niin kaikki viilenee. Hevosilla ei ole niin kuuma. Meilläkin on paljon viilempi tässä olla. Ja siinä vaiheessa, kun tullaan takaisinpäin niin, ja tullaan taas aurinkoiselle aukealle, niin lämpötilakin on varmasti tippunut. Täällä on todella kauniita pikkumökkejä, farmeja ihmisillä. Tää on tosi makea. No, vielä on paljon matkaa edessä. Nyt on ihan pakko. Ihan pakko. Yksi juttu tähän. Otapa heppa kiinni. Perkeleinen. Pääsen
aion napata kyllä tästä suoraan viidakon keskeltä minä nappaan hedelmän. Oh yeah! Ilmas safkaa suoraan metsästä. Hää. Pilli appelsiineja. Hää. Sieltä yksi vielä. Yksi pikkunen. Yeah! Seuraavaksi nappaa banaaneja. Pysähdytään vähän juomaan. Hevoset tarvii vähän vettä. Niin tässä on loistava paikka vähän hevosten. Kerta nestettä takaisin. On vähän hikinen on koko. Okei. Ollaan aika pitkälle päästy jo. Aika korkealla ollaan jo. Vuoren huippu on niin kuin tuolla. Hevoset alkaa olla aika väsyneitä. Ne vähän pysähtelee varjopaikkoihin, haluaa lepää. Ne pääsee lepäämään, kyllä. Kun päästään tuonne ylös. Siellä huilataan, syödään hetki. Sitten tullaan mäki alas. Sitten käydään pulahtaa varmaan tuossa vedessä. Siellä on kiva uimapaikka, niin siinä hevoset saa toisen roundin lepoa. Mutta vähän jänskettiin mietittiin äsken, että jaksaankohan nää vetää, mutta kyllä se ihminen tonne jaksaa, niin kyllä hevonikin. On kyllä siistin näköistä. Nyt on taas vähän kuumempi, kun ollaan tällaisella niin kuin aukiolla. Toi metsäalue oli huomattavasti viilempi. Ja on kovaa ylämäkeä nyt hevosille. Ja onko sä satumaassa? No sä näytätkin ihan satuhahmolle. Sä löysit näitä. Aha. No noita ei ole satumaassa yleensä, mutta mitsubisejä. Ollaan aika korkealle päästy jo. Hoppa. Näin. Matka jatkuu. Pikkusen soijas. Nyt aletaan olemaan kyllä aika huipulla. Hevoset on ihan rättiväsyneitä. Ollaan pidetty koko ajan taukoja. Hevoset haluaa vähän huilia. Sitten jatketaan. Sitten mennään taas ja jatketaan. Mekin ollaan väsyneitä. Kun meillä on kahvia ja hevoset pääsee laskemaan kierrokset, niin mä luulen, että ne jaksaa sitten laskeutua täältä alas vielä. Ja kotien leppää. Oi, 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 oi. Hieno. Mä luulen, että tässä on joku aukea, missä ne grillaa tälle. Oh. We fucking made it. Wow. Kato, siellä on joku grillipaikka tuolla. Huhu. Nyt on sellainen Kung Fu Panda mesta kyllä, tiedättekö te? Kuoren huipulla. Tuolla on jotain pyhää vettä, mikä niin anabolista, että saa kullikin alkaa kasvamaan. Saat säkin pari senttiä ylimääräistä nautintoa. Kato tätä. Kato nyt. Wow. Jos tää ei oo elämää, niin en sit vittu tiedä. Siellä kotkat vaan vetää. Huipulla korppikotkia pyörii siellä. Mä en tiedä, näkyykö kameraa. Wow. Huhhuh. Kannatti. Mä meinasin ehdottaa tossa yhdessä matkassa, kun hepat alkoi vetää niitä ekoja pausseja. Niin mä kelasin, että pitäisikö vaan olla menemättä, mutta... Hää? Ja tää on vittu käytännössä meidän takapihalla. Himasta hevosilla lähdettiin tällaiselle reissulle. Ai että! On kyllä nättiä ihmiset. Tää on kyllä elämä tämä. Wow.
Niin kaunis päivä vielä. Mä luulen, että hevosikin näki tämän maiseman. Niin... Okei, kannatti tulla. Joo, ei mitään. Jep. Ai vitsi. Huikeeta. Mikä fiilis. Iteltäkin vähän väsähti. Aina kun hevoset... No mulla on alaselkä tosta treenaamisesta aika väsynyt. Aina kun me juostiin, niin se huusi vähän hoosiannaa. Mutta... Tosi mä en treenannut. Pari päivää ennen kuin lähtiin tähän reissuun, koska mä ajattelin, mä viimeksi tein sen virheen, että mä treenasin jalat ja mä olin ihan rikki. Nyt mä en oo treenannut, niin nyt mulla ei oo yhtään ongelmaa. Mulla on tissit domsella, mä tein eilen aika kova rintareinin. Kun mä juostin ja tissit hölsky, niin se hölskyminen sattui lihaksi. Mulla on niin isot tissit, että ne hölskyy. Wow. Mennään vielä tonne pääkalumestaan ja otetaan siellä vähän lepoa. And here we are. What? What? On ihan huikee. Kattokaa tätä. Tää on ihan vitu hullu. Oh. God damn. Ihan tajuton viba. Täällä ihmiset hyppää noita, lähtee tekemään tuota riippuliitoa. Olisiko se sitten seuraavassa jaksossa sellainen sitten. Joo, mennään siihen niille varjoa. Et oo muuten ikinä varmaan näin hienossa maisemissa keinunut. Se koulun piha ei näytä ihan yhtä samalta lapsena. On kyllä aika pyyttynyt. Oho, ihan huikea maisema. Kotkat lentelee siellä. Kaunista. Täällä on grillipaikat ja kaikki, ne sanottaa, että aurinko laskee, niin täällä jengi grillaa. Paljon. Voi olla aika huikeen näköistä täällä auringonlasku. Hepulit vähän lepäilee siellä. On kyllä ihan huikeeta maisemaa. Kyllä tää on elämää. Sitten kun tänne tuli vielä omalla eläinkulkupelillä yhdistyneenä eläimen ja luontoon. Ja sit näkee kuinka kaunis maailma todellisuudessa on. Elämää ja päiviä voi viettää himassa, tietokonepelejä pelatessa tietokoneella. Se on yksi tyyli. Sitten mä teen tosi paljon lapsena. Tää on toinen tyyli. Nähdä ja kokea maailmaa ja elämää. Tässä kyllä itellä stressitasot ja kaikki tällaiset katoaa. Kattokaa. On kyllä huikeeta. Eli meidän koti on käytännössä tuota tietä pitkin noin. Ja sitten ton vuoren takana käytännössä niinku tuolla. Me tultiin tuolta. Sitten me ollaan tultu tuolta noin. Aika pitkää matkaa kiertäen. Eli me tultiin luultavastikin tuota polkua. Aluksi. Noin. Tänne. Kyllä se sellainen 10 kilsaa suuntaansa plus ylämäkeen oli sitten se puolet matkasta.
Ihan huikeeta. Siinä menee tää pikkulintuja. Tosi nopeasti missä. Tuossa. Vitsi kun menee lujaa. Jum! Oi, oh. Oi että on hieno. Sit tulee. Ai vitsi. Alright, takas tulla matkalla. Perse, perse, perse. Vaan niinku tämmönen ehostautuminen käynnissä, kun saa alas kuvaamaan. Mä oon aina pyytänyt jotain. Hepat jää huilimaan. Ja sit lähdetään me polskimaan. Pieni kastautuminen tuossa tutussa ja turvallisessa purossa täydentää tämän reissun. On ollut mahtava, mahtava retki kyllä. Se on tuosta matkalta itse poimimia mandariineja. Tuli hirveen vitamiinipommi energiaa. Oh. Aurinko aika pikkuhiljaa laskemaan, niin päästään täydelliseen aikaan kotiin sitten. Ai että. Luonnon uima-allas. Eikö ole freshi? Tai just sopiva, sä oot ihan hikinen, väsynyt, hirveen herää tosta oikein. Uudistautuu samalla. Mahtava fiilis. Tää on mito letkiä tulee tähän matkalla pilahtaa. Tässä on se notskipaikka tuossa vieressä vielä, niin vois päästä makkaraa ja istua tässä joku päivä. Tosinasta mesta. Sounds completed.